poseerauksen maailmanmestaruuskisat. Siellä on se itse taltava pieni söpö. Että. Se oli siinä. Meidän bändiä todennäköisesti on nykyään aika paljon helpompi kuvata kuin jossain vaiheessa, kun kaikilla on se sama ilme ollut nyt tässä kehitetty joskus 2 vuotta sitten ja sitä ei ole sitten kertaakaan valokuvissa vaihdettu. Se on sama asento ja sama ilme joka kuvassa, niin se on aika helppoa hommaa. Ollaan nähty jonkin verran jo valmiita kuvia, mutta niissä on paljon ideana se, että sinne rakennetaan semmoinen aivan oma tausta ja sen tausta ei ole vissiin aivan vielä valmis, niin ei ole ihan niitä lopullisia vedoksia nähty vielä kuvista. Mikä se on Toro tilanne? No, sen verran pitkällä on päivä mennyt, että kengät otin pois ja tossa vähän aikaa sitten, mutta tuosta jos on otettu onneksi sellaisia kuvia, että sitä ei kukaan nähnyt. No niin. Varmaan siellä pitkän päivän jälkeen on kaiken maailman sieniä ehtinyt kasvaa, jota sitten kotona vaattin illalliseksi syö. Mulla itse asiassa mä tossa noin 8 aikaa nastelin Tampereella pois kämppäni ovesta, pistin kengät jalkaan, enkä vielä ole ottanut pois niitä. Jännitän tässä hieman, että minkälaiset flavorit sieltä oikein tulee ekaan. Herra, tämä on liian pelottava. Palaamme asiaan. Semmosta. Sillähän tämä on vähän poikkeuksellinen kameran lainassa tapahtuma, että tämä oli meillä tiukka työpäivä, että yleensä kun näitä kattelee, niin siellä on porukka perskännissä pyörimässä, että tämä on ihan selvinpäin vietettyä hauskaa aikaa. Tällaisia kuvia sitten tällä kertaa.